Moi kaikki, mä oon Ilja. Voitte kannalla ilmatilaa. Tänään me pelataan yhtä peliä nimeltään Drive to Win. Tämä on tosi suosittu peli 2017 vuodesta. Ja mä oon tätä nyt pelannut ennesti joku pitkään, mutta ihan tosi pitkään. Mutta mä en ole tehnyt kaikkea vielä tässä. Mennäänpä sen pelaamaan. No. Mitäs? Tää on nyt pitkästä aikaa video. Tuntuu hyvältä tehdä taas video pitkästä aikaa. Että joo. No tervetuloa, jos olette uusi tässä kan. Jos katsotte tätä kanavaa eka kerta, niin tervetuloa. Käykää katsoa toiset videot mun kanavasta. Tän jälkeen käykää katsoa toiset videot. Ja ne, ketkä on ollut tässä auttamassa minua yli 50 tilaajaa, niin kiitos avusta. Ja nyt aloitetaan. No niin, nyt ajatellaan eka peli tässä videossa. No niin, nyt alkoi peli. Itsi. Tää on vaikee. Yes. Mitä? Ote, toi on normaali. Nyt nääkin menee täältä. Mut ei osaa ottaa näitä vielä. Let's go! Nyt aika lähtee. Bam! Bacham! Ykkönen! Let's go! Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration, where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In the endless summer, it's even better. Oh,
chase, catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams, the stars light up the sky. Every step, every verse takes me closer to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Where I scratch my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this group with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration. Where I'm sure. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless sun, where worries turn to glory. Siinä oli kokisi. Ei mennä niin hyvin. Tähän vaikea olikin. Voidaan kokeilla uudelleen ja katsotaan mitä tapahtuu. Down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass by. In the city of dreams, stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings. Mä olin juttu, mitä mä haluaisin tehdä. Mutta mä en voi tehdä sitä, koska mulla ei ole smokeita. Vielä. No niin, nyt on aika lähteä uudelleen. Down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass by. In the city of dreams, the stars light up the sky. Every step, every verse takes me closer to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Where I scratch my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration. Where I'm true. Tämä on kaikista pieniä rata koko pelissä. Eli lyhyin ja helpankista. Mä otin tämän ihan huvikseen. Mä en mennä vetää sitten. Tässä jokaisella auto, mitä mulla on, ja sitten mä menen seuraavaan. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams, the stars light up the sky. Every step, every verse takes
underneath the blazing sun, where the sky meets the sea. I find my inspiration, where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer, where the world is turned to glory. Feel brand new, sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive in the soft rap game. I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Just down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams. No niin, siinä oli toinen kisa. Tämä oli hyvä kisa. Ja sitten me mennään main lobbyyn. Mennään takas menuun, koska meillä pitää vaihtaa auto. Nyt on Cruz Ramirez. Ja mä jätän tässä Vauvaa Beaches jokaisella autolla. Jokaisella! Eli Sam McQueen on tehty, nyt on Cruz Ramirez. Ja mä odotan, kun minua jännittää, kun mä pääsin, sit kun mä alan ajaa Guidolla, niin en tiedä, miten se tulee, miten, mitä tapahtuu. Down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams, where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In this soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash, my wings and fly. Crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea. I find my inspiration, where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer, where worries turn to glory. Feel brand new, sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive in the soft rap game. I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams, the stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In this soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash, my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving in the fellowship. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea. I find my inspiration, where I'm truly
Halarata. Ja katse. No niin, mä hyppään muuten se haeta. Oota sekunti. No, mä tulin takas. Jos ette nähnyt mun kamerat, niin ei haita. Mä pelasin tässä koko ajan. Jos ette nähnyt mun kamerat, niin mä varmaan tossa nojasin. Niin mä ei varmaan voitu nähdä. Mä ette varmaan nähnyt minua, kun mä tässä tälleen nojasin. Nyt ette varmaan taaskaan nää mua. Nyt te näette mut. Mutta mä en tiedä, näettekö me minut nyt. Jos näette, niin se on hyvä juttu, jos näette, mutta jos ette näe, niin ei haita. Mä oon silti pelaamassa. Mä oon täällä silti, eli jos mä niinku menen tälleen ja mä enää näy, niin älkää välittäkö. Mä oon tässä niinku nojaamassa tässä penkillä. No niin, jatketaan. Tää ei oo niin pieni. Mä oon näyttää teille kaikki näin autojen modern. Ja tuossa lukee kaikkien autojen nimi. Tuossa lukee. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration, where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story, in this endless summer, where worries turn.
my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive in the soft rap game. I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Just down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams, the stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash, my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving in the fellowship. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration, where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer, where worries turn to glory. Este. Tuolla on auton salainen auto. Eli tuolla on, mikä se on se, Doc Hudson. Mutta sen saa sitten, kun on tehnyt ylläpäässä koko peliin. Eli että sitten kun on saanut kaikki nämä, eli kaikki nämä jutut, mitkä tässä on, niin nämä valkoiset ja tämä huutomerkki on ne, mitkä mä en ole vielä niinku saanut. Ja sitten ne, missä on niinku nämä kuvat ja väri. Nämä kuvat, niin ne on ne, mitkä mä oon tehnyt jo. Eli tässä mä oon niinku tehnyt kaikki yhdessä päivässä oikeastaan. Ja nämä menet sinne nopeasti. Ja mulla on nyt tosi paljon riviä 20 näitä. Eli sitten kun se on ainakin näitä 30, sitten siinä tulee se kuva Doc Hudsonista, mutta sitten sä et niinku saa sitä vielä. Mutta silloin sitten siitä tulee se lukko, mikä on myös. Mikä on just täältä. Tällainen lukko menee sitten tuonne mäkin viereen, tuollainen tää lukko. Ja sitten siihen niinku tulee tää Doc Hudson. Sitten se nyökkää vaan. Mut sitten, sit kun sä saat sen ne 6 viimistä, kun sit sulla on 130, niin sit se tulee vasta se lukko. Ja sitten sä saat sen Doc Hudsonin vasta silloin, kun sä oot läpässyt sen koko Hall of Fame. Eli niinku tällainen lukko tulee tohon ja niin edespäin. Mutta en voi pelata smoothie, koska mä en ole vielä saanut sitä. Niin. Ja nyt me ollaan Martilla. Noni. 4 kisoja. Joo, nyt tää jatkuu. Mä en tiedä, kun mä sitä The Best Luck Challengea, koska tuolla on vähän vaikea. Mä oon yhden kerran ajanut meiterillä. Ja se oli heti kun mä aloitin, silloin kun mä aloitin pelaa tätä peliä, niin silloin mä pelasin tällä meiterillä. Mutta sen jälkeen mä en oo pelannut sen jälkeen yhtä, eli mä oon pelannut sen vain yksi kerta.
Tämä on toinen kerta, kun mä pelaan Meitrillä. Niin. Ja tämä tuntuu tosi erikoiselta. Koska tää ei tunnu normaalilta, koska mä yritän kisata niinku tollasilla niinku tollasilla ihan oikeilla kisoilla. Eli niinku täällä sillä auton, mikä ei oo edes aja kisaa. Et kun Meitri ei saa aja kisaa, niin mä niinku pelaan sillä, koska ne ei se niinku aja koskaan kisaa. Niin täällä tuntuu vähän tosi erikoiselta mulle. Ja taas itin tässä uun. Siis kun mä painan sen 4-2 ja sitten, että on mun turbo on täynnä, niin mä menin sellaisen juttuun nimeltä In The Zone. Eli Miss Frider on niinku mun takana. Ok. Let's go! Mä törmäs ja otan silti ykköspaita. Mä en tiedä mitä mä sanoin. Tää on sikaa, kun tää on nää trap. Nyt on mennä lehmät. Tää on kiva, kun noin voi tehdä näistä heti vaan. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration, where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer, where worries turn to glory. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun kissed skin, feeling so
chase, catching glances from strangers as I pass them by. Every step, every verse takes me close to the high. In this soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash, my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving in the fellowship. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration, where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer, where worries turn to glory. Nyt tehdään kisa. No siis mä en ketä vastaan, mä niinku vaan teen Ja hyvä, että se on niinku näin. Ei, peruuta. Nyt se kisa on. On the boulevard with the top down low, music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace, lost in the moment in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams, the stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In this soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash, my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving in the fellowship. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration, where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer, where worries turn to glory. With the ocean in view, this is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore, got my shades on, feeling like a sun-kissed skin, feeling so alive in the soft rap game. I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving in the fellowship. On the boulevard with the top down low, music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace, lost in the moment in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams, light up the sky. Let's go. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash, my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving in the fellowship. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration, where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer, where worries turn to glory. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my
Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration, where I'm truly free. Joo, mä en kannata. Nyt jos on mua, mä tukot. Mä nyt tässä lopettan tämän videon tekemistä. Ja kiitos, kun katsoitte. Ja tervetuloa uudelleen.